Nyt sitten Tengrat kiertää hyökkäysvallan kulman. Liivers jarruttelee siinä. Turusen vetopaikka tulee Tengratille. Kiertää ja ampuu maalin! Peter Tengrat tekee voittomaalin ajassa. Mikähän tämä on? 76-46. Peter Tengrat suottaa myrkyt vierasjoukkueen kannattajille ja joukkueille IFK-pelaajia pitkin ja poikin jäässä. Hurja kova taistelu, jossa kieltämättä Liivers esti IFK-pelaajaa, mutta mikään ei auta. Tauluun tulee kärppävoitto. Kärpät johtaa. Maalin takaa oikealta edessä polkee Tengrat. Lehtonen oman silmän päältä antaa vasemmalle Viuhkolalle. Viuhkola hyökkäysalueelle sisään pistää maali eteen. Sieltä tulee Tengrat tekee maali. Pois, mutta se pysyy edelleen Tengratilla ja nyt sitten Tengrat kiertää ja hakee vetopaikkaa ja syöttöpaikkaa. Hakee ja vetääkö Tengrat? Vetää! Ja vetää komeasti! Yläputken alle kilahtaa! Kyllä. Peter Tengrat, nyt se tapahtuu mitä on odoteltu. Tengrat saa putkiin liikettä. Kerta kaikkiaan upea taito, niin kuin tässä nähdään. Ei löydy syöttöpaikkaa, lähtee liikkeelle. Suojaa erittäin hyvin, Snyder ajaa ohitte. Lähtee tulee maali, kiertää vielä tosta. Sieltä tulee hyvä bloki. Odottaa, vie sivuun ja loistava laukaus. Ei Lassi Lammari tule yhtään mitään. Tegratia parhaimmillaan, tuli vaan ajakin. Kukkonen. Kuudes pelaaja tulee, kun Bengström pois maalisuulta. Viuhkola, Tengrat ampuu ja maali! Tenki tekee läksiäsmaalin ja tätä hän haluaa tuulettaa faneilleen. Peter Tengrat. Tästä yleisö tykkää. Peter Tengrat pääsee tekemään maalin ja IFK käy kuumana. Pasi Saarinen on erittäin...